Angry Birds 2. Tosi huippupeli. Ihan niin kuin ensimmäinenkin versio. Hauskoi kenttiä, hauskoi tehtäviä ja lisäksi ilmaisia palkintoja. Muun muassa näitä kahta. Vasemman puolinen common on ilmaiseksi. Rare myös, aina silloin täyden. Jos haluaa maksaa, pitää käyttää timantteja. Ne sanon minä. Yksi turhauttava asia on, että tuolla areena-osiossa, missä pääsee pelaamaan muita pelaajia vastaan, pitää käyttää tuommoisia pääsylippuja. Ja niitä kertyy ihan helkutin paljon, ja ne on niin turhauttavaa paperia. Ihan semmoista turhaa. Pyö. Pil... <coughs> on sellainen merkillinen papska paperi, jos... Röysin sanoi pähkinän kuoressa. Kiitos kun katsoit videon.